Mutta nyt me ollaan yhdessä tämän päivän osion kanssa ja sitten jatkamme huomenna, mutta nyt tässä Efesolaisten ensimmäisen luvun ja kolmannesta jakeesta eteenpäin johdolla me mennään tässä katselemaan suuntaus Raamattua, jossa selkeästi tuo nyt Paavali Efesolaisille hyvän läksyn tässä. Ja kuunnelkaapa, mitä Paavali kirjoittaa ilmeisesti aika lähellä loppua Roomassa, ennen kuin hänet telotettiin. Hän vielä aloittaa tämän kirjeen, että Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli Efesoksessa oleville pyhille, uskoville, Kristuksessa Jeesuksessa. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisella kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Eikö muuten aika merkittävästi tähän pysäytään tähän, että hän viittaa tässä vain siihen, että hänen edessään. Joskus tuntuu, ihmiset vaativat meidän olemaan heidänkin edessään. Tässä hän hienolla tavalla tähtää juuri tähän, mistä ollaan tätä alkuseurakuntaa seurattu. Menty alkuseurakunnan vääristymiä, mitä oli siellä mukana, koska usein ne käsitellään kovin pyhinä. Mutta sitten hän jatkaa. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia edessä. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi. Hienosti sanoi, edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen. Jeesuksen Kristuksen kautta, oman hyvän tahtonsa mukaan, armonsa kirkkauden ylistykseksi, tämän armon on lahjoittanut meille siinä rakastetussa. Viittaa hienolla tavalla Jeesukseen, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on antanut meille runsain määrin ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden siitä armotaloudesta, jonka hän oli suunnitellut ja nähnyt hyväksi toteuttaa aikojen täyttyessä. Hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaassa ja maan päällä. Kristuksessa me olemme myös saaneet perintöosan, niin kuin meistä on ennalta määrätty. Hänen suunnitelmassaan, hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Että me, jotka olemme jo ennalta panneet toivomme Kristukseen, eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Hänessä on teihinkin sitten, kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu Pyhä Henki, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi ja kirkkautensa ylistykseksi. Eikö ole muuten mahtava kohta? Meidät suorastaan tässä nostetaan Jumalan lapseksi. Oletko pysähtynyt koskaan miettimään, sä oot syntynyt hengessä uudesti ylhäältä. Ja nyt tässä hengessä syntymissä oot syntynyt Jumalan lapseksi. Ja sä oot Jumalan omaisuutta. Ja tämä ajallinen elämä muuttuu väliaikaiseksi lähtölaituriksi parempaa maailmaa kohti. Sen takia tässä voidaan sanoa, että kulje tämän sillan yli, mutta älä tee majaa siihen. Sen takia tämä uskonelämä on, koska uskonelämä on sisäisesti sydämen uskoa. Se on suhdetta Jumalaan. Tätä ei ymmärrä, jos ei ole uskossa, että voin olla suhteessa Jumalaan. Hengessä näkee enemmän kuin normaali silmillä. Kun yhteys on Jumalan kanssa, hän puhuu sulle jopa tulevista ajoista. Sen takia meidän pappien pitää olla valveilla, että me valmistamme ihmiset kohtaamaan kaiken, mitä elämä tuo mukana. Ne on isoja kysymyksiä. Ja sen takia
nämä kolme asiaa, mitä mennään yhdessä läpi tässä, ihan normaalia asioita, mitä siellä elämässä on, niin se johtaa meitä siihen, että meidän on tämä suhde säilytettävä hyvin mutkallisen elämänkin keskellä. Ja missä eniten on ongelmia, niin on tässä meidän uskonnollisuuden kanssa. Koska uskonnollisuus on meidän elämämme suurin vihollinen. Elävä usko ei ole uskonnollisuutta. Uskonnollisuus on hartautta, jota pitää harrastaa. Usko on Jumalalta tullut lahja, joka tekee meistä Jumalan lapsen. Sitä ei voi harrastaa. Se on syntyminen. Uskonnollisuuteen ei tarvitse syntyä. Sä harrastat sitä. Ja sen takana ei ole aina saatana. Me panemme kaikki sen nimiin ja se on syypää kaikkeen. Tässä osassa usein me olemme syypäitä. Uskonto on suurin vihollinen uskolle. Se on tärkeää olla itsellä. Mulla on semmoisia vihkossa, että on aina tämmöisiä lauseita, että mä toistan sitä itselle. Koska uskontoon ei synnytä. Sitä ruvetaan harrastamaan. Ja me harrastamme sitä, mutta usko ei voi tulla harrastamaan. Siihen synnytään. Kun sä synnyt Jumalan lapseksi, se on Jumalan lahja. Sä oot tullut Jeesuksen omaksi, sä oot hänen lapsensa. Sinut on oksastettu jaloon viinipuuhun ja sinä et tuo mitään tähän viinipuuhun. Sinä tulet tämän viinipuun rungon hienosta nesteestä ja elämästä osalliseksi. Mutta me emme tuo siihen mitään. Se on tosi tärkeää nähdä. Tiedätkö, että nyt jos ajatellaan ensimmäistä alaviitettä. Sä oot tullut uskoon ja elät uskon elämää. Ja me muistamme nämä tämmöiset piirteet, jotka olivat juutalaisessa kristillisyydessä vääristymiä. Niin me, jotka nyt olemme tulleet tämän lopun ajan loppupäässä, Jeesuksesta alkoi maailman lopun aika. Ja me olemme maailman lopun ajan loppupäässä. Osa teistä tulee näkemään antikristillisen ajan vakavuuden, jonka aikana Jeesus tulee. Meistä osa vanhemmista saattaa olla jo pois, mutta varmasti tässä nousee erittäin lahjakas bisnesmies, monikielinen Nero suorastaan, jonka sivistyneistö ja oppineisto toivottaa Aploreen tervetulleeksi. Ja hän onkin pimeyden ruhtinalta saanut voiman ja tulee ajamaan maailman täydelliseen kaaukseen. Ja sen takia meidän täytyy tämän kaiken keskellä, emme voi jättää sitä lukuun ottamaan, ettei me ota lukuun sitä. Tämä antikristillinen henkihän näkyy nyt jo. Se näkyy siinä, että Suomi ajetaan ateistiseksi maaksi, uskonto on saatava pois tästä maasta. Lapset on otettu isältä ja äidiltä kouluissa ja päiväkodeissa niin, että ei isä ja äiti enää hallitse heitä. Opetussuunnitelma on kouluhallituksella lähdetty viemään siihen suuntaan, että ei enää koskaan ehkä palata sellaiseen aikaan takaisin. Eräskin perheenä isä ja äiti soitti ja oli täysin sisäisesti rikki, kun 11-vuotias tytär tuli kotiin koulusta ja sanoi, hän ei ole enää tyttö, hän on poika. Hän haluaa mennä leikkaukseen. Me elämme hyvin kaoslaisen elämän keskellä. Toinen, joka näkyy juuri tässä antikristillisessä ajassa, on näette vihreiden puolueen ajavan hassista vapaaksi. Nämä kaikki tulee lisääntymään räjähdysmäisesti. Meidän nuorisosta kuolee varmaan lähes puolet tässä viimeisen 10 vuoden sisällä. Tämä nautintokulttuuri johtaa ylettömään juhlimiseen. Ja nämä kaikki piirteet tulee näkyviin ja nyt kun tässä sinulle ja itselleni sanon tämän suhdetta Jumalaa, sen ymmärtää vain tämän suhteen ihminen, joka on syntynyt uudesti ylhäältä. Koska järki ja henki kokee asiat erikseen. Järki on äärettömän huono opas ikuisen elämään. Se kompuroi jo kynnyksellä ikuisen elämän asioissa. Mutta henkemme halajaa Jumalan yhteyttä. Ja kun sä seurakuntaasi palaat ja joudut todistamaan, niin älä enää vain todista sitä, että ihanaa kun mä pelastuin. Vaan ala nauttimaan siitä, että sä oot hengessä yhtä Jeesuksen kanssa.
ja saat elää Jeesuksen kanssa. Sen takia Jumalalta, ensimmäinen alaviite, Jumalalta saatu voima saa aikaan aina sinussa kuuliaisuutta. Ja Raamattu sanoo, että kuuliaisuus on suurempi kuin uhri. Säilytä Raamattua kohtaan kuuliaisuutesi. Sen kautta sä oot kuuliainen toisillekin ihmisille. Mutta jos sä aloitat sen ihmisistä, sen kuuliaisuuden ei onnistu. Sä et ärsynyt ihmisistä. Ja kun otat, se on ottanut vastaan tällaisen, niin tiedätkö, seuraavana se saa aikaan sen, että saat anteeksi annan. Mutta se saa aikaan myös sen, että sinun on helppo antaa anteeksi. Se vapauttaa itsekkyydestä. Jumalan anteeksi anto on ikuinen elämä. Ei ehtoja, vain Kristuksen seuraaminen. Ja silloin sinun elämäsi alkaa muuttumaan. Sinun on helppo antaa anteeksi ihmisille. Se on tosi tärkeää nähdä. On halu elää päivittäisessä elämässä Jumalan avulla. Me tarvitaan halu siihen. Varo kaikkia mediaa, varo kaikkia tyylejä, varo uskonelämään tulevia tämmöisiä piirteitä, jotka ei ole Jumalasta. Ei se, että me juoksemme täällä salissa rukouskokouksissa tai jossakin muissa herätystilaisuuksissa, lipu kouras pitkin salia. Ei se ole mikään Jumalan palvelukseen liittyvä asia. Meidän sydämme pitää liputtaa, eikä kättemme. Sydämemme liputtaa Kristukselle. Muista se. Tähän aikaan tulee paljon sellaisia piirteitä, jotka johtaa harhaan. Suomi on tämmöinen helppo maa tuoda kaikkia uutta. Kun tämä reformaatikot aikanaan Englannissa sai tämän ylistyslinjan käyntiin, se oli sinne istu täysin. Ja se meni sieltä sitten tuonne Kanadaan. Ja sieltä se rantautui Suomeen. Niin ei edes kysytty, ei edes pysähdytty miettimään, onko tämä Jumalasta. Seurakunnat meni kahtia niiden takia. Eräskin seurakunnassa istui toista sataa ihmistä eteisessä. Ja odotti, että ylistysryhmä lopettaa. Sitten tuli vasta salin puolella. Me joudutaan, niin työntekijänä kuin vanhimpina, me joudutaan tähän perehtymään tähän tilanteeseen. Siksi mä perehdytän sinua Raamattukoulussa tällä tavalla, kun ollaan, niin ymmärtämään, että meillä pitää olla halu elää päivittäisessä elämässä Jumalan avulla. Että sä voi pyhittää itse itseäsi. Joskus tulee into päälle, että nyt mä oon varmaan pyhä. Nyt Jumalan kanssa. Ei me kun hetki, kun se ärsyttävin tyyppi tulee, niin sammuu kaikki valot. Ja mieli tekisi pikkusen sanoa parempia sanoja. Jumala pyhittää meitä. Jumala muutti alkuseurakunnan miehiä ja naisia. Ne muutti näiden bisnesmiesten keskellä niin Tessalonikassa kuin Korintossa. Sinne Paavali joutui kirjoittamaan toisen. Se oli, ne on alun perin ollut neljässä osassa Paavalin kirje korintolaisille. Sitten ne yhdistettiin ensimmäinen toinen kirje. Ja nyt kun siinä Paavali joutui kirjoittamaan sen toisen kirjeen, niin siinä on Paavalin puolustuspuheenvuoro. Kun ne väitti, että se on voimakas silloin, kun se ei ole paikalla. Mutta kun se on paikalla täällä, niin sitten se on heikko. Ja Paavali vastaa näihin niiden sanontoihin. Ja oli sen takia, että siellä elettiin, moraalisesti rappeutui se seurakunnan elämä. Ja koko yhteiskunta rappeutui hiljalleen. Ja sen takia, kun me sen kautta katsellaan näitä vääristymiä tähän omaan aikaamme, niin me ymmärrämme, että ensisijaisesti kun kylmenemme uskonelämässä, niin Jumalalta saatu voima ei enää kosketa meitä. Eikä saa aikaan sitä kuuliaisuutta, minkä sen tulisi saada aikaan. Emmekä oikein osaa antaa anteeksi. Annamme kyllä anteeksi, mutta unohda emme. Mutta meidän pitää pystyä unohtamaankin. Ajattele, että Jeesus pitäisi kirjaa sun virheistä. Antaa anteeksi, sanoo kyllä, että annan anteeksi sulle, mutta pitkä luettelo olisi siellä koko ajan, minkälainen sä oot. Olisi aika vaikea elää tätä uskoelämää. Me ymmärrämme, että Jumalalla on kirjat, jonka meidän teot pannaan. Ihminen saa sen mukaan, kun hän on maan päällä elänyt, jos ei ole elänyt parannuksen elämää.
Sitten kun se avataan, elää parannuksessa, syntien anteeksi antamuksessa, kirjat avataan, niin siellä ei olekaan enää. Siellä on kruksit vedetty. Ja sen takia meidän pitää oppia elämään parannuksessa, jos emme Jumalalta saadun voiman kanssa ole tekemisiä. Emmekä ole. Se ei saa aikaan kuuliaisuutta. Ja kuuliaisuutta kun ei ole, niin emme osaa ottaa vastaan anteeksi antamusta. Emmekä osaa antaa anteeksi toiselle. Sun pitää antaa siskoni miehellesi anteeksi. Se on sitonut sun elämäsi. Sinulle Jumala puhuu nyt, sä tunnistat itsesi. Sinun pitää antaa sille anteeksi. Vaikka se ei olisi, sinun mielestä pitäisi olla miehen pyytää anteeksi. Mutta sinun täytyy. Jumala haluaa antaa sun sisäisen rauhan takaisin. Sä tiedät minkälaista on, kun kadottaa sisäisen herkkyyden. Jos haluat, niin jutellaan siitä. Tämä pyhänkin puhuu sinulle. Sinun täytyy se tehdä. Ja silloin kun Jumala ei saa kiinni meitä asioista, niin me kadotamme myös ikuisen elämän. Jos ihminen tietää, paat tämä ylös. Jos sinä tiedät tekeväsi väärin, mutta sinä väität nojaavasi Jumalan armoa. Se on armon väärinkäyttöä. Jos sinä tiedät, ja että tästä on tehtävä parannus, mutta sinä et tee. Se on armon väärinkäyttöä. Ja sen takia on tosi tärkeää pysähtyä siihen. On vaikea unohtaa. Helpompi antaa anteeksi, mutta unohtaa on vaikea. Emme voi koskaan vaatia keneltäkään mitään. Ainoa, jolle sinä voit vaatimuksen esittää, oot sinä ja Jeesus. Jumalan pyhänkin puhuu meille tästä, koska joukossa on ystäviä, jotka on kantaneet asioita mukanaan, vaikka ne on sanonut antavansa anteeksi. Sen takia meidän on haluttava päivittäisessä elämässä elää Jumalan avulla ja uskoa anteeksi antamukseen. Uskoa sen kaikkien kohdalla. Jokaisen. Ei ole niin huonoa ihmistä, etteikö se olisi pelastamisen arvoinen. Muista se. Jokainen ihminen on elämän arvoinen. Se on pelastamisen arvoinen. Sen takia tämä kansainvälinen hätämerkki, SOS, SOS, pelastakaa sielumme, tarkoittaa suomeksi, lyhyesti sanottuna. Kristityt, me uskomme anteeksi antamukseen. Terve uskova unohtaa asiat pois. Minkä takia? Vapauttaa sielunsa vankeudesta. Silloin kun et anna anteeksi, olet vangittu siihen henkilöön, jolle et anna anteeksi. Se elää sinussa se asia. Silloin kun sen saa antaa anteeksi, niin alkaa hyppimään sisin siihen. Ja sen takia meidän miestenkin, meidän pitää elää sillä tavalla, koska meidän ongelma tässä maassa on, miehet on kadonnut. Politiikassa on mitään muuta kuin naisia joka paikassa. Ei sellaista johtajaa tule kohta, etteikö joku nainen tule sieltä. Missä on miehet tänään Suomessa? Meidän pitää miehet ottaa oma paikkaamme. Ei naiset tykkää asua vanhuksen kanssa. Mies voi olla vielä pikkupoikamainen 100-vuotiaanakin. Pitää osata leikkiä vaimon kanssa. Tämä liittyy tähän vielä, kun puhutaan, että haluaa päivittää elämässä kulkea Jumalan kanssa. Jumala nauraa paljon. Hän on ollut papukaija ja meikäläistä kaikki. Kyllä hän nauroi varmaan katketakseen, kun hän loi papukaija. Meidänkin papukaija, kun meillä oli, Lea opetti sitä ja kun tuli ihmisiä meille kylällä, niin ensimmäisenä se taulun päältä huusi, rahaa, rahaa. Hävetti ihan, että ne luulivat, että se on opetettu se kerjäämään. Ja välillä se huuti makkaraa.
Ja toisella kertaa kääntyi taulusta selin meihin päin ja puhui seinälle, rabi rakas rahnasto. Aika selvä Lean äänellä puhuu. Jos ette usko, kysykää Lealta, se istuu tuolla perään. Ja sen takia, että on olemassa lainalaisuuksia, vaikka kuinka tämmöisiä vahvoja naisia ja voimakkaita naisia, niin nainen ei tykkää olla voimakas, jos on terve. Se haluaa olla miehensä kainalossa. Jos saat sen kolmas tai neljäs lapsi, ei ole mikään ihme, että avioliitto tuntuu pahasti. Ollaan miehiä, vaikka housut pysyisi jalassa. Ollaan miehiä, eletään. Evankeliumi on miehekästä ja naisellista elämää. Evankeliumia koristaa naiselliset naiset, eikä sellaiset, kun tänä päivänä mennään, mitä vauhtia mennään, niin ei se ole evankeliumille eduksi. Evankeliumi on Jumalalta tullut taivaasta sanoma meille. Sen takia on halu elää päivittäisessä elämässä Jumalalla. Me selvitään siitä. Olin Turussa pappina siihen aikaan ja menin sitten kerran katsomaan. Siellä on semmoinen palvelutalo kuin Saaka Hemmet. Menin katsomaan sinne meidän yhtä veljeä, niin hän oli semmoinen yliinnokas mies ollut aina. Hän tulla sieltä rullaattorin kanssa, semmoinen rullaattori, mitä oli kuin potkukelekka. Sen näköinen kovalla vauhtia sieltä. Hän on hyvää, niin aika unto tulee tuolla lailla. Ja siinä istui penkillä, se oli nätti niin kuin puistomainen, se iso aula siinä. Niin siellä kaksi vanhaa tätiä istui. Kyllä se on tuo unto sitten nuorekas. Kyllä se näkyy sen, että ei nainen tule koskaan niin vanhaksi, etteikö se huomaa elämää. Ja me veljet emme saa tulla semmoiseksi paapoiksi, että ei me huomaa ollenkaan, että on päiviä mennyt jo. Tämä on vain tämmöinen sivudetali, ei nyt tähän asiaan, mutta se liittyy tähän päivittäiseen elämään. Evankeliumi ei ole jokin uskonnollinen harrastus, jossa me muutumme kiltiksi ja mukavan näköiseksi. Ei paimen, että alkuseurakunnan aikana olleet jotakin mukavia pappoja, jotka lempeästi puhuvat. Ne oli dynaamisia miehiä, Jaakoppikin, kun se astui esiin. Heidän läsnäolo toi turvallisuuden. Tuli turvallisuus siinä heti. Ja me tarvitsemme sitä. Toinen, joka on tässä nyt otettava huomioon, siskot ja veljet, on se, että nyt on valvottava. Miksi se on erittäin tärkeää? Siinä on kaksi asiaa. Ensinnäkin tämä yhteiskunta. Mutta toinen on tämä kirkkokuntien ja herätysliikkeiden ja yksilöiden maallistuminen. Emme voi rakentaa enää kirkkokuntien varaan yhtään mitään. Monia kirkkokuntia johtaa tänä päivänä eri herätysliikkeissä, niin kuin baptisteissa, meillä helluntaissa ja monessa muussa, vähiten Jumalaa tuntevia ihmisiä, joilla ei ole tietoa eikä kokemusta palvella seurakuntaa paimenena. Koskaan ei saisi ryhtyä ihmisenä johtajaksi ja opettajaksi ilman, että on Jumalalta mandaatti. Ei ikinä. Ja sen takia meidän on nähtävä, että nämä kaikki harhaantuu lopun aikana. Ne harhaantuvat ja meidän on varottava sitä, koska tässä ajassa opetus vie pois selkeästi sellaiset arvot, joita enää ei huomata. Olet varmaan huomannut, että pyhä henki ei enää vieraile meidän kokouksissa. Armolaajat ei toimi. Ei ole ilmestyksiä, ei profetioita, ei näkyjä, ei mitään sitä, mikä oli meidän herätysliikkeen valtava voima menneiden sukupolvien aikana. Toinen asia, oletko huomannut, että meikäläisten ikäiset ja vanhemmat veljet ja ne vanhemmat, ne on saarnanneet tämän helluntai-herätyksen noin 50 000 henkilön kokoiseksi herätysliikkeeksi. Ja tällä hetkellä, jos 20 000 on aktiivisten määrä, niin se on ihme. Mutta sitä ei huomata ollenkaan. Me luullaan, että me ollaan jotakin vielä. Ilman Kristusta kirkkokunnat luterilaisuudessa, katolisuudessa, ortodoksit, metodistit, kustantinopilaiset, joita ei enää monta ole tässä maassa. Oli Karjalassa syntynyt Joosef Kuntnapin kautta voimakas herätysliike. Ne ovat katoamassa pois. Helluntai-ystävät on lakkaamassa kokonaan. Ei ole olemassaolon oikeutta muuta kuin Jeesuksessa Kristuksessa. Ja se meidän pitää aina muistaa. Nämä
tässä ajassa opetus, joka vie pois Pyhän Hengen johdosta ja arvosta, ja olemme hukassa. Tämän päivään liittyy voimakkaasti saarnaaminen ilosta ja arvosta, mutta ei enää parannuksesta. Ja sen takia se vanha profetia 1906, joka tuli tuolla Assasua kadulla. Minkälainen on suuri helluntai herätys maailmassa, kun Jeesuksen tulo on lähellä? Te olette varmaan lukenut sen. Kuinka siinä kerrotaan, että katoaa monet nämä pyhät arvot ja tilalle tulee vain ylistystä ja tilalle tulee ylistävä elämä, jossa he eivät enää rukoile. Se on nähtävissä tänään. Siksi meidän on ystävät nähtävä tämä tilanne oikeassa arvossa Jumalan edessä. On valvottava elämäämme. Mikään, tulee aina muistaa se, että ei mikään opiskelu ei korvaa koskaan Pyhää Henkeä. Vaikka sulla olisi 6 väitöskirjaa kotona hyllyssä ja sä oot teologian tohtoreiden, professoreiden titteleillä varustettu henkilö, sä oot yhtä tyhjä kuin silloin, kun lähdit opiskelemaan. Mun meille sanoi aikanaan, kun Ruotsin puolella opiskelin, niin oli vapaakirkollisessa ja helluntain kirkon yhteinen tämmöinen teologinen, joka on Uppsalan yliopiston kanssa tai teologisen tiedekunnan kanssa yhteyksiin, niin yksi professori sanoi sieltä, että oppilaat, teillä on nyt liiteripuita täynnä, mutta jos teille ei ole tulta, teille ei ole mitään. Ja se on totuus, totuus. Pyhä Henki tarvitaan. Se on meidän olemassaolon edellytys. Uskottaako, että saat olla ihan vapaasti omalla mielipiteellä varustettu, niin kuin tähänkin asti ollut. Mutta olen valmis muuttumaan, kun Pyhä Henki ilmestyy. Me tarvitsemme sen. Sen takia tämä tilanne on vakava. Nyt on arvostettava Raamatun sanaa uudelleen. Se on pantava uudelleen arvoon ja arvoon. Mä juuri tuossa kerroin, oltiin Katrin kanssa, jos äsken juteltiin, niin mä kerroin siinä, että Katinalla on aika, jossa itsekin sain olla opettajana mukana siellä aikanaan. Niin vaikka se oli vaatimattomissa tiloissa, eikä voitu puhua sellaisella äänellä kuin tänä päivänä puhutaan isossa kirjassa. Olin ison kirjan saakka 17,5 vuotta oppilaskunnan puheenjohtajana, joka oli alun perin Katinalla, puhuttiin toveripäivistä. Se jatkuu isossa kirjassa. Niin silloin Katinalan aikana lähti kursseilta useita evankelistoja. Erilaisiin Jumalan palvelustehtäviin lähti usein. Mutta nykyään meillekin tuli pastoria sieltä, niin ne palo loppuun jo ennen kuin työ oli kunnolla alkanut. Niin me tarvitaan tänä päivänä takaisin Pyhä Henki. Se on ainoa mahdollisuus elää vahvaa elämää. Mieti elämässäsi. Otan uudelle esille tämän lausahduksen laajennettuna sulle. Mieti elämässäsi, millaisena sinun uskon elämäsi nähdään perheessäsi, työssäsi, työkavereiden keskellä, opiskelukavereiden keskellä. Millaisena sinun uskon elämäsi nähdään perheessä, työssä ja opiskelukaverien keskellä. Uskalla tehdä tämmöinen kontrolli itsesi kanssa. Muista yksi asia tähän toinen otsikko alle. Sellaisena myös Jeesus näkee sinun elämäsi. Tai joskus hyvä pysähtyä. Opiskelun Raamatun äärellä pitää saada meidät joskus vähän rauhattomaksi. Sylikoiria silitetään, mutta Jumalan palvelijat kohotetaan. Ja sen takia olemme kaikki heikkoja ja vajavaisia ja me olemme kaikkien asioiden kohdalla yhtä vajavaisia kuin muutkin. Lankemukset ovat kaikki meitä yhtä lähellä tässä elämässä. Mutta meidän on keskityttävä palvelemaan Jeesusta. Sen takia, että sinun ja minun uskonelämä tulee olla vahvaa Kristuksessa. Siksi muutaman tämmöisen kohdan, joka liittyy juuri tähän Raamattuun ja sinuun ja minuun. Mä haluan sinun kanssa vielä tuon esille. Me menimme jo tuosta läpi tässä muutamia asioita tuossa edellisen tilaisuuden aikana, kun kysyin, miksi olemme. Ja ajattelemme eteenpäin siitä, tunnetko itsessäsi omat mahdollisuudet? Kun elämääsi katselet,
Mikään palvelustehtävä, niin kuin toin esille tuolla aikaisemmin, ei tarkoita, että olemme hyvin uskossa. Vaan suhde Jeesukseen ratkaisi. Sen takia seuraavat asiat. Aloita muutos itsestäsi, älä toisista. Aloita se itsestäsi. Jos huomaat ylpeyttä itsestäsi, älä selittele. Jos huomaat itsessäsi kateutta, älä selittele. Jos huomaat elämässäsi sellaisia asioita, että sä tiedät, että nuo pitää panna pois, älä yritä selittää, vaan tee se. Se ei tarkoita, että sä kerralla pääset niin kuin lompakon pöydälle, vaan se elää täällä meissä. Mutta me otamme sen aloitteen, eli aloita itsestäsi. Me teemme sen. Herätä uskottavuutesi. Ihmiset, kun katselee meitä uskovia, niin meidän on uskallettava yhdessä tehdä se aloite, että herätän uskottavuuteni. Uskottavuutesi tulee olemaan seurakuntaelämässäsi yksi suurimpia asioita. Huolimatta siitä, että me kaikki on aina valmiita siihen. Mulla oli aikanaan, mä en ole mikään puhuja ollut alun perin. Mulla oli semmoinen, että kun ihmiset, että mä jouduin tällaiseen tilanteeseen kuin nyt, niin mä jännitin niin lujaa, että kukaan ei saanut mun puheessa mitään selvää. Mä ensi kerran todistin Vaasassa, niin ne sai kaksi asiaa selvää, kun mä sanoin rauhaa ja lopuksi aamen. Ne sai sen selvää. Ja mun suurin rukoukseni oli, kun mä olin sanonut velille, vanhemmistovelillekin Laihialla, että mullakin on kutsu. Niin yksikin veli teki tolla tavalla. Tiesi, ettei sitä mitään tule. Mä tämän kerron sulle siksi, että me ollaan vaan tavallisia ihmisiä, joilla on rinnassa ihmisen kaipuu, joilla on rinnassa ikävä Jumalan luokse. Olisi ihana olla pyhä, koska se on elämän tarkoitus. Mutta me joudumme tämän luonteemme kanssa kamppailuun. Ja sen takia me aloitamme sen itsestämme, herätämme uskottavuuteen. Ja me opimme näkemään kaksi asiaa selkeästi. Tiedätkö vahvuudestasi? Tunnetko sen? Onko vahvuutesi suuri heikkous? Se on iso kysymys. Monien ihmisten heikkous on heidän vahvuus. Kun taas toisten ihmisten suuri heikkous on heidän vahvuus. He kokevat heikkoutta, mutta he eivät aina tiedä, että se on heidän vahvuus. Joudut tämän kysymään itseltäsi. Ja kun tämä aloite tehdään, niin seuraavana tulee sun eteesi se, että voisitko olla hereillä. Ja se alkaa siitä, että opettele uudelleen olemaan kohtelias. Huomaavainen kaikkia kohtaa. Mulle se on ollut iso työmaa. Meillä on velipojan kanssa yhteinen ongelma, että kun me mennään ajatuksiin, niin me ei edes huomaa ketään aina. Velipoika oli semmoinen, se kerrankin Vaasan Sionissa istutti ja se katteli siinä ajatuksissa, ja niin kuin siellä sanottiin, tuumingeissaan katteli, ja se katteli yhden neitosen ohi siinä. Niin tämä neitonen luuli, että se katsoo häntä. Ja tuli vähän tönimään, että mitä sä meinaat. Eikä siellä edes muistanut, että hän on sitä katsonut. Hän katsoi sitä asiaa vai mitä hän miettisi. Meidän tulisi olla kohteliaita hereillä olevia. Se on tosi tärkeää. Vielä muutama tähän, ennen kuin tämä päättyy. Ootko koskaan huomannut? Huutelet hallelujaa ja aamenta, mutta elämäsi toistaa samaa vuodesta toiseen. Kun ikinä pysähtynyt siihen. Elämä kulkee, vuodet menevät. Sulosia ryppyjä tulee silmän ympärille ja pussit kasvaa silmän alla. Ja elämä tuo jättää jälkensä meihin. Emmekä voi mitään sillä. Jäljet vain jäävät. On tärkeää herätä siihen. Jumala haluaa, että se on rukouselämä ja raamatun lukeminen. Sä innostut siitä. Toinen, tai
tai nyt mä sotkin numerot siitä, se on 6., 7. on sellainen kuin, ootko nähnyt koskaan, tai et havainnut, tai edes tajunnut, että kuljet tulevaisuutta kohden selkä edellä? Haluaisiko kääntää kasvot tulevaisuuteen? Emme voi elää muistoissa. Ne ei palaa. Mikinä saa nuoruutta takaisin? Emme koskaan palaa enää nuoruutemme maisemiin. Emme koskaan hengellisestikään saa menetettyä aikaa takaisin. Sen takia emme saa kulkea muistoissa vain ja kulkea selkä edellä huomista kohden. Meidän on käännyttävä huomiseen. Otettava se vastaan sellaisena kuin se on. Meidän täytyy nähdä, että emme voi koskaan toimia niin, että voisimme päästä uudelleen samaan. Parannuksen teko on meille aina mahdollinen. Se on Jumalan armoa. Hän antaa oikeuden siihen. Mutta hän haluaa kasvattaa meidät Jumalan palvelijoina erilaisiin elämäntehtäviin niin, että me olemme avoimesti huomista kohden. Meidän ei tarvitse ajatella, kuinka menestyy, vaan kuinka me selvitään tästä Herran kanssa. Monet Jumalan palvelijat ovat sanoneet aamulla, niin Wilkersonit ja muut, että Herra, tämä on uusi aamu. Miten tämä päivä selvitään? Haasteet on edessä. Pienin seurakunnan pappi sanoi, me olemme perälauta. Joskus onkin hyvä ajatella niin. Mutta se ei olla muutoksessa. Tarkoittaa, että viimeinen sammuttaa valot. Meidän on uskallettava, siskot ja veljet, elää muutoksessa, vaikkei meillä olisi mitään vastuupaikkaa seurakunnassa. Me haluamme elää. Perheeni, puolisoni, lasten keskellä. Halutaan elää. Me halutaan näyttää, että minä elän Jeesuksessa. Meidän on uskallettava jatkaa matkaa silti, vaikka huominen olisi pimeä. Jeesus on mukana. Se oli juuri Israelin kansan keskellä pilvenpatsaana yöllä. Se johdatti heitä. He menivät eteenpäin. Oli tulipatsas viholliselle ja pilvenpatsas päivälläkin. Meidän on uskallettava elää siinä. Meidän on jaksettava opiskella kotonakin, lukea Raamattua, koulutettava itseään asiaan. Yritä jaksaa sitä. Selvitä itsellesi, miten sä ilmaiset asioita. Tämä Raamattukoulu ja ehdoton koulupaikka juuri siinä, että meidän on uskovina, niin uskallettava tähän ilmaisupuoleen puuttua. Kun me suutumme, niin me tokasemme sen pöydälle sitten ja sitten ei monenkaan saa mitään selvää. Jotkut toimii parhaiten, kun ne suututetaan. Toiset ihmiset esimerkiksi ensiavussa toimii kaikkein parhaiten, kun on kiire ja hankala tilanne. Myös hengellisessä elämässä meidän täytyy nähdä, että emme me vain elä tätä päivää. Meillä on käsissä jo ylihuominen Jeesuksen kanssa. Jeesus ei ole eilisessä, on jo huomisessa. Sen takia näitä ajatuksia jaan sinulle, että voisi panna ylös ja muistaa ne siellä arjen keskellä ja omassa kodissasi. Sulla on lähetyskenttä kotona. Sun täytyy voittaa niitä ihmisiä Jumalalle, kun on kotona sun lähisukulaisia. Ja sun pitää olla joskus avokätisempi. Antaa toisillekin apua ja auttaa lähimmäisiäsi. Opettele veljeni sinäkin vaikka kolaamaan naapurin pihaa, kun tulee lumet taas. Näytä, että sä oot vähän suurempi persoona kuin Jumala on pelastanut sinua. Meidän on uskallettava tehdä se. Sen takia, että jokainen ihminen on mahdollisuus. Sen osoittaa Jumalan sana. Ketään ei saa syrjiä. Seurakunta ei saa syrjiä, ei ketään. Jos olet tullut syrjinnän kohteeksi, niin anna se tyhmyys anteeksi. Uskalla tehdä se, että sanot itsellesi, että anteeksi annan ja unohdan. Herätysliikkeet, kun maallistuvat, niin siinä tapahtuu semmoinen tahaton virhe ensimmäiseksi. Monet työntekijät, pastorit ja vanhimmat, niin ne ilmoittaudu monta kertaa ihmisiä lähelle, jotka tulisi auttamaan.
toiminta alkaa pyörimään paikallaan, koska ei ole enää sitoutuja siihen. Ja siinä tulee helposti jätettyä jotakin hyviä tilanteita käyttämättä ja ihmiset kärsivät, kun kokee, että heidät syrjitään. Sitä ei aina haluttaisi, mutta se tulee herkästi siihen. Meidän täytyy varoa, ettei me itse aiheuta, etkä sinä aiheuta kenellekään, että he tulevat loukatuksi. Meidän on uskallettava pitää huoli, me rukoillaan ja pidetään loukkaamaton omatunto Jumalan ja itse ja ihmisten edessä. Se on tosi tärkeää. Me ollaan hyvin pitkälti, jota huomenna sitä käsitellään enemmän, niin hyvin pitkälti meidän seurakuntiin on tullut evankelistat johtajiksi. Jotka ei kuuluisi sinne. Ne on lähteneet lähetystyöhön evankelistoina, palvelleet siellä, kaikki kunnia heille. Mutta meidän on rehellisesti katsottava siihen, koska Jumala asettaa työjärjestyksen. No minä, Jumala antoi heille johtajat, opettajat, profeetat, evankelistat ja eteenpäin vielä vanhimmat. Niin Jumala antoi. Meidän on kunnioitettava sitä työjärjestystä. Ei se, että me olemme jossakin lähetystyössä ja tulemme kotimaahan takaisin ja olemme kelvollisia seurakunnan johtajaksi. Näin se ei ole. Sen takia, että monta kertaa siellä lähetyskentällä olemme 10-20 ihmisen piirissä elämme ja olemme. Ja kielitaidottomallakin pitkään olemme umpiossa siinä. Mä tiedän itsekin, kun olen Ruotsiin, kun muutettiin ja oli ruotsalaisten kanssa tekemisissä, niin pitkään oli umpio siinä, että et ymmärtänyt, mitä he puhuvat. Ja sanoit vääriä sanoja. Ja ruotsalainen oli siinä viisas, se ei nauranut, vaikka sanoi väärin. Koska suomalaisella oli erittäin vaikea semmoinenkin sanoa kuin järtän ja särtän. Järtän on sydän ja särtän on takapuoli. Ja monta kertaa möhli itsensä. Ja aiheutti ongelmia siinä. Ja sen takia meidän on uskallettava elämässä niin pitää yllä itsellämmekin sitä, että me haluamme olla Jumalan suunnitelmissa. Se ei tarkoita, että me olemme puolueellisia ketään kohtaan. Ei henkilö asiat ole niin, että me määräämme, mihin kukin menee, vaan Jumala kutsuu ja lähettää miehet omille ja naiset omiin paikkoihin. Ja meidän täytyy hyväksyä se. Ja sen takia meidän seurakuntaväki on mistä huomennakin puhuminen on pääasiallisesti kasvanut maitoruoalla. Nyt kun tulee semmoisia miehiä tulevaisuudessa, joita Jumala on kasvattanut tuolla kärsimysten alhoissa, niin kuin hän kasvatti tätä Johannes Kastajaa. Johannes Kastaja edelsi Jeesuksen tuloa. Ja ennen kuin Jeesus tulee ja antikristin aika alkaa vahimmillaan, nousee voimakkaita Jumalan miehiä. Älä nouse ensimmäisenä vastaan, kuuntele tarkkaan. Kuuntele tarkkaan, mitä ne on. Ne ei ole kuule enää sellaisia, jotka yrittää asemansa puolesta taistella. Ja omistaa joku asema jossakin herätysliikkeessä, jolle minkä arvoista. Sen takia on tosi tärkeää, että me olemme hereillä. Nyt me ollaan yhdessä menty näitä asioita läpi. En toivo, että olet jotakin näistä saanut ylös niin, että voit kotona toistaa niitä itsesi kanssa. Ja uskallat nöyrtyä. Me emme saa koskaan sanoa uskovina, että en osaa. Meillä on pyhä henki, se antaa viisauden. Me osaamme sen.